Ja morjesta vaan, se on Slinkon takaisin Minecraftin parissa. Viime kerralla me käytiin läpi nämä automaattiset farmit ja tällä kertaa me tullaan käymään tää sticky piston läpi. Ja tosiaan, eikä mulla muuta tässä kohtaa, mennään suoraan vaan sinne niin restona maailmaan ja katsotaan mitä tää sticky piston oikein tekee. Ja aloitetaan taas siitä, että miten tää pistoni oikein rakennetaan, niin me tarvitaan tosiaan tällainen normipistoni. Se on tosiaan, mä oon näyttänyt miten sellainen rakennetaan, ja siihen lisätään vaan slime balli, jonka jälkeen saadaan sticky piston. Ja tosiaan tää sticky piston toimii täsmälleen samalla tavalla kuin normipistoni. Ja ainut poikkeus mikä siinä on, on se, että kun me työnnetään jotain, niin se myös vetää sitä. Ja tosiaan jos et sä oo noita normipistonin juttuja vielä käynyt läpi, etkä tiedä, niin silloin kannattaa tuosta oikeasta ylänurkasta painaa tuolta tuollaista korttia ja käydä katsoa, että mitä kaikkea normipiston pystyy tekemään. Koska tää on periaatteessa täsmälleen sama, mutta tässä on nyt tosiaan se ominaisuus, että pystyy myös vetämään tätä. Ja eka juttu on tosiaan nyt sitten se, että kun tää vetää, niin se vetää vaan sen blokin, missä se on kiinni tosiaan. Että se ei lähde vetämään tätä koko juttua, koska muuten se on jotenkin niinku, että miksi se vetäisi sen koko blokin. Et se ottaa aina vaan sen yhden blokin, missä se on kiinni. Ja tosiaan tätä voi nyt tosiaan hyödyntää esimerkiksi just tällaisissa jossain salaisissa luukuissa tai tällaisissa. Jos meillä on vaikka tässä näin tällainen seinä, niin me voidaan laittaa siihen tollanen, ja sen jälkeen virtaa, kun me tuodaan tuosta pois, niin sitten sinne tulee tällainen salainen luukku. Se on ehkä yksi niinku suurin stikipistoneiden niinku käytötarkoituksista, että sillä saa just vedettyä jotain blokkia ja sit sinne tulee esimerkiksi salaoviet, kaikki käytetään just sticky pistonia kaikilla tavoin. Ja tää on myös samalla tavalla niinku normipistoni, että tää ei pysty työntämään mitään mikä on liikkuu tälleen, tai esimerkiksi tällaista extendattua pistonia, eli jos mä nyt laittaisin tohon noin tällaisen, niin se ei pysty tota vetämään. Eli kaikki mitä se ei pysty työntämään, se myöskään ei pysty vetämään. Yksi poikkeus on kuitenkin tällainen terrakotta juttu. Nää on aika uusia decoration blokkeja näköinen, eli koristeblokkeja käytetään koristeisiin. Niin tää on sellainen, että tähän kun laitetaan nyt tää sticky piston, niin tätä pystyy työntämään, mutta sitä ei pysty vetämään. Ja tää on ehkä yksi ainoista poikkeuksista, mitä mä oon niinku löytänyt tai muuta tällaista. Ja se on ihan mielenkiintoinen, että tällaisia on olemassa, koska tällaisia yleensä ei oo. Ja sitten ehkä toinen, mikä on sellainen, mitä monet ei varmaan tiedä, on, että jos meillä on esimerkiksi hiekkablokki, ja se laitetaan tohon noin, niin nyt jos me työnnetään tästä näin tää tohon noin, ja sen jälkeen vedetään, niin se tippuu tohon alas. Eli kaikki hiekkablokit ja muut tollaiset, mitkä tippuu, niin ne tippuu myös silloin, jos ton pistonin kanssa sellaista vetää. Ja näistä stikipistoneista ei varmaan ole yhtään sen enempää. Ainut just on yhä sitten muistutte sen, että tällä pystyy vetämään myös toista stikipistonia, mitä pystyy hyödyntämään jossain laitteessa. Esimerkiksi jos meillä on tässä näin nyt silleen, että toi on päällä, tai että tohon tulee joku, mikä laittaa päälle, niin sit se voi vetää sen ja vetää tuon piiloon. Ja sitä pystyy käyttämään esimerkiksi jossain salaovissa myös hyödyksi. Ja me tullaan puhumaan noista myöhemmin, jos me joskus jotain salaovia tehdään. Mut eikö mulla oikeastaan pistoneista mitään muuta näistä stikipistoneista. Jos sä haluat tietää tosiaan niistä normipistoneista lisää, niin tonne oikealle ylös mä oon jättänyt kortin, että mistä saat sitten tietää lisää näistä pistoneista. Ja joo, mennään nytten avaamaan meidän seuraava luukku ja katsotaan, mitä sieltä sitten oikein löytyy. Nyt me ollaan takaisin täällä Redstone-kalenterin parissa ja mennään sitten avaamaan meidän seuraava luukku, eli 14 luukku, joka löytyy tosta noin. Ja katsotaan, mitä sieltä sitten huomiseksi löytyy, jos huomiseksi saatais vähän pidempi video. Tää oli tosi lyhyt ja simppeli, toi stikipiston oli sen verran simppeli kapistus kuitenkin. Koska me oltiin käyty kuitenkin jo normipistonin läpi. Ja katsotaan sitten, mitä täältä tosiaan meille löytyy. Ja täällä on komparaattori. Huomenna me tullaan käymään läpi, mitä tää komparaattor oikein tekee, ja miten se rakennetaan, mitä sillä voi tehdä. Ja tää on vähän monimutkaisempi laite, joten tästä voi tulla ihan mielenkiintoinen video. Kannattaa huomenna sitten seurailla, että mitä kaikkea tällä komparaattorilla tarvitsee. Ja tämän päivän kysymys voisikin olla, että kertokaa, mihin komparaattoria oikein käytetään, mikä sen idea on, mitä sillä pystyy tekemään, niin huomenna sitten mä tuun itsekin näyttämään vähän asioita, mitä kaikkea sillä pystyy tekemään, mutta kertokaa,
kertokaa joku yksi juttu, mihin te itse käytätte sitä. Ja kertokaa toki, jos te ette tiedä ollenkaan, mistä tässä komparaattorissa on kysymys. Mä voin jättää tonne ylös oikealle taas kyselyn, että tiedättekö te mikä on komparaattori vai ette tiedä. Mut eikä mulla muuta tällä kertaa. Me nään huomisessa videossa. Se on moikka! Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Jos sä et tykkäsit, niin muista painaa sitä tykkää-nappulaa. Ja jos sä et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin kannattaa tilata, se on täysin ilmaista. Ja sitä kellonappia painamalla sä tulet saamaan aina ilmoituksen, kun mä julkaisen uuden videon, jotta sä missaa mitään. Mut ei mulla muuta tällä kertaa. Se on moikka!